Kesäkirja täyttää tänä vuonna 50 vuotta ja siitä on nyt tulossa erikoispainos, jossa on lisättynä sitten toinen novelli, Tuuven kirjoittama, jonka nimi on Saari. Erittäin hieno lisä siihen kirjaan. Ja sitten multa on pyydetty myös esipuhe, joka oli tietysti mulle todella suuri kunnia saada kirjoittaa tähän kirjaan. Ja myöskin hauskaa ja haastavaa. Kesäkirja kertoo isoäidistä ja hänen lapsenlapsestaan, Sofia, ja heidän kesästä saaristossa. Niillä on hyvin epätavallinen, epäkonventionaalinen suhde siinä, että ne jotenkin kohtelee toisiaan ikään kuin tasavertaisia olentoja tai ihmisiä, varsinkin silloin, kun heillä on hyvin syvälliset keskustelut elämästä ja kuolemasta. Pieni Sofiahan on elämänsä alussa, kun taas isoäiti tietenkin ajattelee kuolemaansa. Mutta heillä on hauskaa yhdessä. Ja ne oikeasti niinku, miettii elämää ja kuolemaa hirveän monelta kantilta. Niinku luonnossa ja myöskin ihmiselämässä. Vaikka kirja on fiktiivinen, niin tunnistan tietysti tiettyjä asioita siinä. Tietenkin saari, joka Tuuve kuvaa kirjassa, on minulle hyvin tuttu, mutta siinä on myös tarinoita, joissa tunnistan joko paikkoja tai sitten tapahtumia. Ja siinä on hyvin paljon rakkautta ja se tulee jotenkin rivien välistä esiin. Ja mä luulen tavallaan, että se rakkaus siinä kirjassa on myös hyvin paljon syy siihen, että ihmiset ihastuu kirjaan. Rakas lapsi, minä en parhaalla tahdollakaan voi ruveta uskomaan paholaiseen tällä iällä. Sinä saat uskoa, jos tahdot, mutta sinun täytyy oppia suvaitsevaiseksi. Ja mitä se sitten on, kysyi lapsi nyrpeästi. Se on sitä, että respekteeraa toisten mielipiteitä. Ja mitä on respekteeraa, huusi Sofia jalkaa polkien. Että antaa muiden uskoa niin kuin he tahtovat, huusi hänen isoäitinsä. Minä annan sinun uskoa piruun ja sinä annat minun olla uskomatta,